No niin, ja nyt kuvaan tähän 4. jakson putkeen. Ja mikä vois mennä vikaan, kun ollaan nyt täällä bossihuoneen edessä. Ja toivottavasti mä en nyt sählää niin ultimaattisesti kuin viime jaksossa. Sitä oli varmaan ihan helkkarin ärsyttävää katsoa sitä sähellystä. Ja mä lupaan, että mä yritän tehdä asialle jotain. Jos mä en jaksa leikata sitä, niin no joo, sit mä en jaksa. Mutta yritän kuitenkin, mä lupaan. Mutta nyt, sen pidemmittä puhetta, jatketaan. No ei sitten, ei oteta metliä missä. Ei me olisikaan haluttu metliä saada vahingoittaa. Okei, täällä on selvästikin bileet käynnissä. Älkää musta välittäkää. No niin, me tultiin kuokkimaan näiden bileisiin ja nyt ne haluaa tappaa meidät. Okei. Ymmärrän yskän. Poistisin mielelläni, mutta koska tämä peli on videopeli ja se ei salti minua poistumaan täältä. Mut joo, siinä on meidän uusi vihollisemme. Aivan kaamea pahits. Tässä on mutta hauska tää tää musiikki. Ja tässä bossissa, pelkän dungeon itemin lisäksi, me päästään käyttämään meidän toista itemiä, mikä me saatiin sieltä tulivuorelta. Eli juurikin tätä. Mä olen liian pieni. Kuuletaan minä sen tän Link. Ja niin tää on hyvin yksinkertainen bossi. Ja tuolla samalla kaavalla vaan jatketaan, että niin kauan kunnes ne on kaikki hävitetty. Tai kuluttaa, no, let me go. Ebuns. Siihen haaraväliin vähän valoa. Niin brutaalilta kuin se kuulostaakin. Näin, niin se toimii. Eikö hetkään, pystykö näitä vahingoittamaan? Tällä ei pysty. Tää on niin hidasta. Onneksi siis kun tää on tälleen hyvin yksitoikkoista, että se on tässä ollut tuolla samalla kaavalla niinku koko ajan. Mä en lapsena tätäkään voittanutkin. Eihän tää nytkään enää ole minkäännäköinen ongelma. Tää ei kestänyt kauaa tämä erää, niin se NS-erä. Jos näitä voi eriksi kutsua. Toi edes pienenee, mikä sinänsä on kummallista. Mä tuun noin lähelle, se häiritsee mua. Sä oot muuten valoa haaraväliin. Tulkee nyt tänne, mä en jaksa sinne pelleillä tää kanssa. Monta teitä täällä on? 2. No ehkä. No voi. Okei. Yksinäänkin pystyy muodostamaan. Miksi mä aina tuun tälle ovelle? Tykkään nyt kyllä yhtä. Tässä on ihan hyvin yksitoikkoinen bossi, kuten sanoin. Tätä samaa rattaa, niin se kaatuu aika nopeasti. Se viimeinen paskiainen siitä. Loistavaa. That face. Se pirstautui. Me saadaan tuostakin maskistua sydän.
Todella kaunista. Tuohon Triforcen keskelle syttyy valaisena pääkalleen. No mut joo. Ja niin kuin varmaan muistatte, meidän alkuperäinen tarkoitus, miksi me tänne tultiin, oli herättää meidän mestarimiekkaan voima, joka oli sinetöity tai viety pois. Niin nyt olisi aika käydä laittaa tämä miekka tähän. Käydä vähän voimistamassa miekkaa, if you know what I mean. Voi voi. Siinä se seisoo. Ja sitten soitetaan vielä kerran tämä ihanainen kappale. Ja niin kuin ollaan valmiita. Nyt mä en kuule ääniä, kun mä laitan teille perhana. No mut ei vaan mitään. Ja toisessa temppelissä toimii samalla tavalla. Mä voisin vielä sen mainita, että just siinä toisessa temppelissä toimii samalla tavalla tää systeemi. Että siellä oli se tietäjä oli Kokiri. Eli meidän pitää löytää joku, joka soittaa samaa instrumenttia kuin se Kokiri. Ja niin. Eli se toimii ihan samalla periaatteella kuin tämä. Ja niin toimii se arvoluolaston pelitapaakin. Joo niin. Maantieteen rukoukset ovat palauttaneet mestarimiekkaan vanhaan energiaansa. Vanhaa energiaa. True Master Sword. Ei ole enää kuin yksi askel. Yksi askel, että se on täydellinen tuo miekka taas. Eli toinen luolasto. Get fully awakened. Ei ole vielä täysin herännyt, kyllä. Tehdäksesi siitä täydellisen mestarimiekan, sinun täytyy mennä tuulitemppeliin yhdelle toiselle rukoukselle. Tai yhdelle lisärukoukselle. Nyt Link. Astu valoon takanasi ja palaa pinnalle. Sinun seuraava tehtäväsi on näyttää tietä tuulitemppelin tieteen. Minä pysyn täällä ja jatkan rukoilemista. Sinun täytyy kiirehtiä. Ja Link. Prinssi Komalista, että katso häntä minun puolestani. Ei mulla ole aikaa, kun mun pitää pelastaa maailmaa. Ei kerkeä olla mikään lapselikka. Mutta se oli siinä. Tämä jakso ei ole kestänyt kuin 8 minuuttia, että me voitais käydä vielä hakemassa se toinen tietäjän perillinen, jos on se oikea sana. Käydään se vielä tähän jaksoon hakemassa. Ja hän löytyy Forest Havenista. Valitettavasti on tosi pahoillani, että mä en pystynyt näyttämään sitä Kokiria, kun se video korruptoitu. Eli, mutta te näette sen sitten kohta, mikäli tämä nyt onnistuu. Niin, tai mikäli mun nyt piti tänne tulla, niin te näette sen kohta. Mutta. Tässä ennen sitä luolastoa mä tein yhden jutun itse asiassa. Mä mietin vielä, että pitäisikö mun kuvata se jaksoon vai käydä vaan hoitelee se. Mä käyn varmaan hoitelee sen, koska siinä ei ole mitään muuta kuin tappelua siinä jaksossa. Eli tai siinä paikassa mihin menee. Iso pitkä paikka. Niin mä en valitettavasti kuvaa sitä videolle. Koska siitä tulisi niin hemmetin pitkä video. Ja siinä ei mitään muuta kuin tappelua, niin mä en pysty selostamaan sitä. Mutta joo, huomaatteko mitä eroa? Se toisesta vesiputouksesta tulee nuotteja. Irti musta! Ai niin joo.
Oli muuten todettu sekin, että mitä tuntuu, kun tuollainen kakkakasvi syö meikäläis. Saankohan mä ton matkalla tonne? Enpä tietenkin. Elä please, kiusaa mua. Sitten vaan... No perhana! Ei tietenkään onnistu. Miksi onnistus? Koska mikään ei saa ikinä onnistua ykkösellä. Niin tosiaan siitä paikasta, mihin mä menen kameran ulkopuolella tappamaan porukkaa. Siellä pääsee oikeasti tappaa sitä porukkaa kunnolla. Tai siis niinku mäiskimään. Niin mä lähden sinne itse asiassa vaan niitten vöiden perässä. Että mä kerään sieltä muutaman semmosen vyön ja sit mä haen sen miekkatekniikan sitä opettajalta. Mutta mä lupaan, että sen tekniikan mä haen kameran ei ulkopuolella, vaan siis niinku tälleen jaksoon. Mä haen sit varmaan seuraava jaksoon. Ja nyt mä lähdetään sinne Dooliden peliin. Mutta tässä on meidän kaveri. Moikka. Muistattekos hänet? Link. En ole nähnyt sinua vähän aikaa. Olen yllättynyt, että löysit minut. Mietit, miksi olen täällä asti. Harjoittelen uutta kappaletta ensi vuoden seremoniaan ja tarvitsen yksityisyyttä. Ei ole hauskaa, jos kukaan tietää etukäteen, minkä kappaleen soitan. Mitä? Voit kuulla kappaleeni ulos? Oikeastiko? Kuvittelin, että aaltojen ääni piilottaisi ne. Ehkä minun pitäisi soittaa hieman pehmeämmin, kun harjoittelen tästä lähtien. Joo, mutta no niin, nyt meidän pitää soittaa se kappale, mutta mä en muista. Oletko maestro? Mahtavaa. Kyllä se on sellainen, että noihin mitä se kappale menee. Ylös, ylös, alas, oikein, vasen, oikeeli. Ylös, ylös, alas, oikein, vasen, oikein. Näin. Tuulen Jumalan Arja. Nyt varmaan saatte nähdä sen tieteenkin. Meneekö se jotenkin näin? Kummallista. Miksi se tuntuu siltä, kun tietäisi tämä kappale? Siinä on se tieteen. Hän oli siis kokiiri. Eli samasta kylästä kuin Ocarina of Time, eli Ajansankari Link oli. Se oli siinä. Oikein kaunis kappale. Link. Tämä pyhä kappale, joka konduktoi on herättänyt minua. Tiedän nyt, että olen Tuulitemppelin tietä. Miten se käy näin helposti? Okei, Nintendo-logiikka. On minun kohtaloni palauttaa pahuutta karkottava voima mestarimiekkaan. Ja helpottaa esi-isieni tai edeltäjieni katomusta. Link, kiltti. Sinun täytyy viedä minut mukaan Tuulitemppeliin. Dodo noin. No niin, se on nyt meillä messissä. Meidän pikkukaveri. Mut tosiaan, ensi kerralla, seuraavassa jaksossa, en tiedä vielä milloin kuvaan sen. Mutta en ainakaan jääti, nyt mä lähden sinne seuraavaan paikkaan. Sinne tappelupaikkaan. Eli seuraavan kertaan, muistakaa heittää sitä likeä jos piditte ja ensi kerralla tapaamme jälleen.
Se ois moro.